Moikka, tervetuloa kanavalle. Tänään lähdetään pelaamaan kauhupeliä nimeltään Puu. Tämä on aika uusi itse asiassa kauhupeli ja mä luulen, että tässä on ollut nyt inspiraationa se, kun tässä on ilmeisesti on tekeillä tällainen leffa, missä on niinku kauhuhahmona tämä Nalle Puu. Silloin viimeksi, kun mä näin Nalle Puun, se oli hyvin erinäköinen. Oli ihata ja muuta, mutta joka tapauksessa niin tässä on siis kyseessä nyt kauhupeli, jossa pitää paeta tällaisesta mielisairaalasta. Lähdetään katsomaan. Okei, okay, nyt mä oon päässyt tänne peliin saakka ja mä mietin sellaista vähän, että mä oon nyt tosiaan levelillä 1, mä en oo kertaakaan tätä vielä pelannut. Mä ajattelin, että mä yritän vähän päästä kärryille ensin, miten tässä nyt tehdään tää. Tässä on tämmösiä joineja ja muuta ja voisin vetää pari rundia ensin ite ja sen jälkeen katsotaan, voisin sen jälkeen vasta kuvata tätä näin. Ja mun pakko sanoa yksi juttu. Tää animaatio, tää Lola Attitude, niin tää jokseenkin kyseenalainen. Vai kuvitteleks mä vaan? Oh jee, nyt jännitys tiivistyy, nyt lähtee käyntiin. Eli mä oon nyt muutaman rundin vetänyt ja mä valkkaan täältä normaalin ja mä voin sanoa, että tää peli on ihan piinaava. Katsotaan alku. You must be Christopher. You're gonna taste so sweet. I just know it. I know it. Oh yeah. Okei, siinä oli nyt Nalle Puhin sanat. Ja mä en tiedä miksi mä painoin tuossa skip, mutta onneksi sitä ei skipattu, niin nähtiin toi alku. Mä lähden saman tien liikkeelle. Eli tosiaan mä oon nyt tätä pelaillut jonkin verran ja mä voin sanoa, että mä en oo kertaakaan päässyt läpi. Mä oon kuollut koko ajan. Okei, Nalle Puh on täällä. Tai anteeksi, Puu. Hän ei ole Nalle Puu. Mä en tiedä, mä otin täältä näin tän kamera. Täällä on tämmönen kuin kamera bubble. Mä otin sen veke, mutta silti tää pomppii koko ajan tää mun hahmo. Mä en tiedä minkä takia. Tää on aika suorastaan ärsyttävä tässä pelissä. Mä en tykkää itse tästä pompinnasta. Tää niinku häirii tätä aika pahasti, mutta yritetään elää tän kanssa. Eli nyt mä lähden etsiin näitä kamoita. Ei vitsi, joku on jäänyt kiinni. Se on tommosessa padassa. Yritetään mennä auttaa. Joo, tää on tosi vaikea tää peli. Sanoks me jokaisesta pelistä näin? Tossa. Eli ottakas. Ei. Eellä. Noni, nyt. Okei, tästä näin. Noni, yes. Eli tossa oli tietääkseni, sä voit vissiin yhden kerran pelastaa pelaajan. Tolla ruiskulla ja nyt se on käytetty mun osalta. Tai siis mä oon käyttänyt sen. Mä en oo tarpeeksi paljon pelannut tätä, että mä tietäisin missä täällä on. missä täällä on. Robloxin jumpscareit on kyllä. Okei, magneetti on löytynyt. Mä tiedän, että täällä ei ole mitä. Sitä mä en tiennyt. Magneetti mä tiedän, mihin se käy. Mut mä en todellakaan tiedä puoliikaan, mihin näistä esineistä mikä käy. Vaikka mä oon pelannut tätä nytten. En osaa sanoa, monta rundia tuli vedetty, mutta pääsin suht pitkälle, mutta sit kävi silleen, että joko aika loppu tai sitten mä jäin yksin. Ja tässä pelissä on yksin pelaaminen ihan kamalaa. Se on tosi vaikeeta, toi puu on niin kuin käytännössä koko ajan sun perässä. Okei, nyt se magneetti olisi ollut tossa, noin mä en pysty näyttämään. Tällä pelaajalla on magneetti. No, ei se mitään. Kyllähän ehkä jossain vaiheessa löytää sen. Niin aina kävi silleen, että joko sä kuolet siihen aikaan, tai sit sä kuolet siihen nalleen, tai tälleen. Missä se puu on nyt? Oi se! Ei mennä sinne. Mennään säkkiin. No nyt se on mun perässä. Ei vitsi. Yes, we can play just like Piggy did. Joo. Tässä ei oo yhtään mitään samaa kuin Piggissä, ei. Tai itse asiassa tää tuo mulle aika paljon mieleen ton Ronaldin. Tän Nalle Puhin ääni on samanlainen kuin ton Ronaldin. Okei, nyt on saatu kiinni, eikä. Tää pelaajalla on tää magneetti, voi itku. Mä en pysty enää auttamaan, mulle ei oo sitä ruiskuu. Okei, tänne tarvii noin.
Okei, mennään tänne. Täällä on joku kirkkokappeli. Miks se ovi auki? Et sä mitään. Hei, täällä on jotain tavaraa. Mikä tää on? Koodi. Koodi. Tuo koodi on kans yksi, mitä mä en niinku tiedä yhtään, että mihin tää koodi käy? Mä otan tän crowbarin. Tän mä tiedän. Ai, nyt se tulee tosta. Eikä. Tää näyttää huonolta. Tähän jää kaksi. Ei, kaksi pelaajaa enää. Eikä. Nyt mennään haneen ja nopee. En mä tiedä, miten tää voi olla normaal mode. Ja mun on pakko saada toi mun selän takaa, et en mä pysty viedä tätä ollenkaan tätä tavaraa. Missä se on? Ei se tule tuolta. Ei se tule sieltä. Noni, nyt vaimenee. Missä se nallukka on? Okei, nyt se ei enää ottais. Nyt mennään. Eli tänne. Hei, tossa. Piihdit. Okei. Okay. Okei. Okay. Tää on kyllä tää jumpscare mielenkiintoinen. Piihti käy tähän. Aha, okei. Okay. Teippi. Okei, okay. Teippi. Teippi käy tonne alas. Onks tää tota... Onks tää puu niinku joku hoitsu täällä vai? Mikä tää on? Tekee meistä sen noita potilaita. Mennään alas. Okei, tänne käy teippi. Annaan tohon, tosta puuttuu siis avain ja sit joku nappi. Ei mitään käsitystä, mit löytyy. Mä tiedän vaan noin sinisellä välkkyvät niinku esineet, mutta mä en tiedä, onks tää niinku piilotettuna muutakin. Tuossa oli tuossa valikossa ihan älyttömästi niinku kaikenlaista. Niinku, että mitä kaikkea täältä voi periaatteessa löytää. Tänne käy köysi ja sitten magneetti. Tuo äskeiseen. Ei. Onks mä yksin tässä pelissä? Pakko vaihuasta. Ei vitsi, mä aika loppu, jos mä oon yksin. Hei, tossa on sininen. Eiks mä ottaa? Jes! Magneetti! Tää tonne alas. Okei, nyt se ei oo enää perässä. Okei, nyt mun pakko päästä tästä magneetista eroon. Mä ei! Ei! Et tuu nyt sieltä. Toi oikeesti säikyttää. Mun pakko päästä alas. Okei, nyt pitää kiertää, mennään täältä. Okei, nyt mä... Eikä, 33 sekkaa jäljellä. No okei, mä ehdin viedä tän vaan tähän. Ei päästä ulos. Ei vaan päästä. Ei aika riitä. Mä en tiedä mitä tota... Joo, täältä puuttuu nää ja... Jäi puuttumaan paljon. Mulla on ihan sama, jääks mä nyt sillä nallille kiinni vai... Mennäks puuttaaks se piiloon? Mennäks tää? Ei. Mä etin sen nallen. Katsotaan, missä se on. Nyt on ihan sama jääksillä kiinni. Nähdään sen jumpscare. Tos. Oh. Toi on ihan karmea. Hirveän näköinen nalle. Se oli siinä. Okei. Okay. Ei muuta kuin uusiksi vaan. Ja hei, tässä on nyt sellaiset pelaajat, jotka halus hard mode, mutta mulla on kyllä normal mode tässä näin. Ja tota, tai me valkattiin normal mode. Hei, tossa on magneetti. Niin tota, hetkinen. Mikä tää on? Washing machine. Mä en huomannut tällaisia ollenkaan. Kiva huomaa nyt. En oo montaa rundia pelannutkaan. Oppiminen on kiva. Niin tota, tässä on nyt pelaajat, jotka halus hard moden, eli nyt on toivoa siitä, että vois päästä jopa ulos, jos he osaa tosi hyvin tän näin. Lock code 2, okei. Okay. Nyt mä luulen, että tää etenee tää homma. Viedään tää magneetti tonne.
He varmaan on pelannut tätä enemmän kuin minä ja osaa tän näin hyvin ulkoonta. Alkaa tässä nyt jo itsekin vähän harjaantua tähän näin, mutta silti mun mielestä tää normalkin on tosi haastava. Mikähän tän idea niinku on? Oliks tuolla jotain piilotettuna? Vitsi, kun mä en tajunnut katsoa aikaisemmin noita. No ei voi enää mitään. Okei. Mennään Ei mennä sinne. Mennään etsiä nyt niitä tavaroita. Mulla ei vielä mitään. Siis mä tunnen nyt, kuinka mä en oo edistynyt yhtään. Tässä nyt se on mun perässä. Kaikki huutomerkit. Ei kun nyt vai menee. Okei. Mä en tiedä nyt, mihin mä menisin. Okei. Tuolla yhdellä pelaajalla on nyt noin pihdit. Tuolla on näköjään toi crowbar löyty nytte. Aha. Onks täällä niinku jotain? Mä en tiedä, mistä ne oikein kaivaa tätä kamaa täältä näin. Rope has been picked up. No niin, nyt löytyy jo köysi. Okei. Tää menee vauhdikkaasti. Tässä on 8 minaa vielä jäljellä. Ei. Missä on toi? Eikä. Missä on Nasu ja Ihaa ja nää muut kaverit? Mä oon ilmeisesti, tää Christopher on ilmeisesti Risto Reipas. Aa, okei, ei vitsi, ne on vetänyt näistä auki näitä. Miten mä en tajunnut noit kattoo? Mä en oo kattonut mitään, mä oon sokeesti mennyt eteenpäin. Mitä, onks täälläkin jotain? Ei täällä oo mitään, okei. Mä en ois ehkä halunnut nähdä Hei, oranssi avain. Vähän nää vetää nopee. Mä en ois halunnut nähdä Nasu-kauhuversiona. Nyt se tulee tuolta. Tän alle janoaa tosiaan niinku... Tosiaan minua. Herkullinen Risto Reipas. Näkee, tässä voi ovetkin laittaa kiinni. Mä tajusin senkin vasta hetki sitten, että tulee ihan kiva. Mä en tiedä, miksi mä aikaisemmin laittanut niitä kiinni. Hei, nyt lock code 1. Okei, nyt on saatu joku luukko auki. Eikä... Lähestyy! Mitä tälle kävi tälle nallepuhille? Hei, nyt löytyi teippi. Mä voin olla tällainen syötti, että mä vaan juoksen täällä näin, että... puhijat, jahtaa. Tää nallepuhin ääni on sellainen niinku... Tällainen aika miehekäs. Eikö se oo semmonen aika niinku... Kiltti ääni siinä piirretys vissiin. Okei, katsotaas nytten Eiks mä vois jonkun tavaran edes löytää? Mä tuntisin jotain onnistumista tässä pelissä. mä oikeastaan halusin vaan nähdä tämän loppuun, että mitä tässä käy. Että kun pääsee ulos, asiat se tulee. Okei, mikä mahtavinta, niin kaikki on vielä hengissä, mikä on tosi hyvä, koska tässä on nyt selvästikin aika vahvat pelaajat tässä näin. Nämä muut, en puhu itsestäni. Ja voi vitsi, nyt se just nyt knokattiin yksi. Eikä... Saiskohan tuo pelastettu, katsotaan. Missä se on? Se on täällä. Padassa. Mitä tää puhi on niinku ajatellut tehdä näillä? Laittaa pata... Aha, tää pelaa... Okei, joo. Ei ehtinyt enää. Okei, täältä puuttuu joku nappi. Missä on joku nappi? On ja mikä tää... Aha! Mikä tää oli? Mä painoin sitä sit katos siitä nytte. Mä en tiedä mikä toinen niinku oli. Onneksi mä en oo yhtään pihalla tästä pelissä. Hei, mitä? Button has been retrieved. Aa! Nyt siellä on muuten... Aa, nyt ollaan muuten pitkällä. Joku nappi on ekana auki. Ei näe nyt mitään auki. Että nyt on auki ollenkaan. Joo. Mä en oo siis mitenkään itse tähän perehtynyt tähän peliin etukäteen. Mä halusin pelaa ihan tätä niinku sokkona ihan suoriltaan. Hetkinen. Exit points! Hei, tää on auki! Auki! Yes! Nyt sisään äkki. Vihdoin. Raivohullun alle. Okei, tossa oli nyt ensimmäinen rundi, mikä vihdoin pääsin läpi. Ja kiitos tosiaan kuuluu näille muille pelaajille. Ne oli ihan huippunopeet vetää niitä tavaroita sieltä, niin
Ja nyt kun sä voitat, niin sä voit näköjään pyöräyttää. Täällä on tällainen ihme onnenpyörä. Hei, 100 XP:tä! Eli kansi kerää tätä pyöräyttää, jos pääset ulos tosta noin. Ja jos mä jonkun vinkin voin tähän peliin antaa, niin kannattaa ehdottomasti tehdä tää muiden kanssa ryhmässä. Ja ainakin kannattaa aloittaa tosta normaal-tasosta, koska tääkin nyt vaikuttaa olevan aika paha. Hei, katsotaan vielä nopea vielä, mitä löytyy täältä. Mä en oo näitä kleimannu. Mulla on tullut täältä kaikenlaista. Eli kansi kerää katsoa näitä valikkoja. Täältä voi voittaa XP:tä, ties missä. Tää on ihan älyttömän iso tää valikko. Ja katsotaas vielä tää. Mulla on täällä nyt siis flashlight. Ja sit mä oon ostanut tällasii tosta crateista. Ja täällä on mikä tää upgrade. Okei, no upgradeataan toikin. Mä en tiedä mitä nää on, mut joku... Jaa, siinä on niinku... Sä voit päästä toiselle levelille näissäkin. Täältä saa ansaa ja... Sit täältä voi myöskin niinku hiilata nopeemmin näköjään. Ai se vapauttaa noi pelaajat. Eli täällä on vähän kaikenlaista näköjään täällä valikossakin. Mutta jälleen uusi kauhupeli, mitä voi taas alkaa pelailemaan. Ja kiitos hirveästi, kun katsoit tämän videon ja jos tykkäsit tätä tykkäystä. Ja käy tilaa kanava. Moi moi!